Kun prinsessa Adalmiina kastettiin, kummeiksi oli kutsuttu 2 haltijatarta, punainen ja sininen. Sellainen oli satujen kuninkaiden ja kuningattarien tapa, eivätkä hyvät haltijattaret myöskään unohtaneet antaa prinsessalle kumpikin omaa kummilahjansa. Punainen haltijatar antoi hänelle ison aidon helmen, niin verrattoman kauniin, ettei sen veroista ollut koskaan nähty, ja sen mukana seurasi vielä 3 oivallista lahjaa. Tietäkää, haltijatar sanoi, että niin kauan kuin Adalmiina kantaa helmeä, hänestä tulee päivä päivältä kauniimpi, rikkaampi ja viisaampi. Mutta jos hän pudottaa helmen, hän menettää auttamatta heti kaikki 3 lahjaansa, kauneutensa, rikkautensa ja viisautensa. Niitä hän ei saa takaisin ennen kuin saa takaisin helmensä. Sakarias Topeliuksen rakastettu satu prinsessa Adalmiinasta ilmestyi ensimmäisen kerran vuonna 1856. Uudelleen kuvitettu ja suomennettu Adalmiinan helmi tuo opettavaisen ja lohdullisen sadun jälleen pienten ja suurten lukijoiden pariin. Lena Frölander Ulfin häikäisevän kaunis pastellisävyissä ja Art Nouveau hengessä leikittelevä kuvitus kruunaa Topeliuksen klassikkosadun.